Tää minun suojelemani puu. Tää on ehkä pisara valtameressä, mutta tää on tärkeä pisara. Ihan yhtä tärkeä kuin mikä tahansa muukin. Yhdessä pienikin on monta. Tällä puulla on kuulkaa sielu. Saatko ennemmin vaikka minua, kuin tätä puolustuskyvytöntä yksilöä. Mä rukoilen teitä, hyvä mies. No perkele. Meidän täytyisi yhdessä turvata eliöyhteisömme monimuotoisuus. Kasvikset tarvitsevat suojeluamme ja pienillä voidaan ratkaista koko maailmankaikkeuden nälkäongelma. Tuulivoima on pop, eläimetkin ovat ihmisiä.